No, hyvää päivää. Vähän trimmasi viiksiä tossa. Vaimo ei tykkää kulma. Sanoi, että on ihan hirveän näköistä. Minä sanoin, että kuule vaimo, mä oon kauniit. Joo. Vaimo ei tykkää, mutta kyllä ne pitää pikku pensselit tässä kevään korulla pitää, koska kalaviikset olla. Kalaviikset olla, niin. Mulla on jonkun verran aina tullut viesti tai kommentti, jossa sanottu, että kun minä olen 50-sen näköinen, niin minä tuossa mietin, että varmaan me kalastajat ollaan sitten vanhentaa tuo kalastaminen, kun Eomeri Olliakin lullaan 50-sen ja Olli on nuorempi kuin minä. Kyllä se täytyy sitten joku olla, että varmaan sitten kun kalastetaan niin paljon, niin vähän sitten näyttää 20 vuotta vanhemmalta. Mutta ei sille mahda mitään. Jos näyttää 50-seltä, niin sitten näyttää. Sitten mennään sillä. Mutta ei sinne mitään. Uusi viikko taas huomenna alkaa ja lähettää kalahommiin, totta kai. Siellähän tullut se jakso sitten spesiaalinen, kun minä lupasin, kun 4000 tilaa täyttyy sinne kalastuskanavan puolelle, niin tehdään ahvenista ruokajiana. Pikkusen autetta vähän, että tuo keli vielä tassantui ja parannu. Nythän tuo plussan puolelle ruppee vetämään, niin minä valmistan sitä jäällä ruoan kalasta. Semmoinen jakso tulee. Ahvenet fille siellä ja sitten tehdään keitto tai paistetaan tai sittenpä sen näkee. Se tosiaan on tuossa monesti ollut jäällä, kun on niinku ongelma, niin kuin siinä viime jaksossa näkyy, niin minä kun saan kalan, kerran oli esimerkiksi kaksi kelekkoa minun ympärillä, sitten ollut mönkiä. Siinä vaiheessa, kun minä rupesin kaloja suomaan, niin kaikki kolme tuli hyökkäs sieltä minun luo. Eli ne tullaan utailemaan heti, että millä saat ja mitä täällä tapahtuu. Ja minähän olen ilmoittanut heti, kun siihen joku tulee, että minulla on nauhoitus päällä. Minulla on kamera päällä. Älä tule kuvaan. Kun kerran on semmoinen tilanne, niin se hyökkäsi yksi. Heti hyökkäsi minun taakse. Ja se tuli tuolta kun kuule pieru. Se tuli niinku salamana tuolta jostain. Minä en tiedä mistä se hyökkäsi. Se tuli just sen minun selän taakse. Minä sanoin, että minulla on kamera päällä. Mitä sä kaveri oikein tiedät? Niin se sanoo heti, että häntä ei saa laittaa mihinkään. Minä sitten kysyin, että no mitä vittua sinä sitten tunget sen naaman sinne kameraan, perkele. Sitten Minä nostan syytteen, jos minä näen tämmösiä kavereita. No, ihmisiä on monen junna. Suuri osa tuollakin, missä minä kalastan, niin on fiksuja. Ne tietää, mitä minä touhua ja näin, niin ei sillä. Ne käy ihan fiksusti jutulle näin, mutta sitten semmoset, jotka vittu hyökkää sitä, kun perkele eivät olisi ennen kalloa nähnyt, niin kyllä semmoset vittu. Kyllä ne vituuttaa, ei sitä voi muuta sanoa. Sitten on toinen seuraava, sitten seuraavat. Niitäkin on. Se ajat johon, niin perässä tullut. Kaikenlaista vituun sankaria se leipä elää. Mutta suomalaisessa kalastuksessa on se vitun ongelma. Se on yksi suurimmista ongelmista on semmoinen, että ei vaivauduta ehtimään omia kalapaikkoja. Vaan heti paineistetta, heti kun saadaan yksi paikka selville, niin siellä on koko vitun kylä siinä paikassa pilikillä. Tai pilikillä tai kalassa tai ihan mitä. Se on se ongelma. Ei niinku vaivauduta, ei jakseta itse ehtiä paikkoja. Vaan sitten seurattaa muita ja muiden paikkoja. Se on yksi vitun iso ongelma. Minä niin on se ongelmana, että ei niinku sitten ihmetellä. Eihän sitä tarvitse ihmetelläkään semmoset, jotka ei saa kalua. Kun ei ne jaksa vaan ennen eti. Ei yhtään niinku vaipuuta ehtimään niitä paikkoja. Ei vittu, ei varmaan tule kalua. Kyllä niihin ettei joutuu töitäkin tekemään. Ei minun paikat ole tullut, missä minäkään kalassa. Ei ne ole ilmaisis tullut. Minä olen ehtinyt satoja reikiä poranut niihin ettei ja viikon saata ehtiä yhtä paikkoa, mistä ruppee hyvin kalloa tulemaan, niin siinä saattaa viikko mennä, että minä löydän semmoisen paikan. Niin ei ne niinku ilmaisis tule.
että se, siihen totta kai joutuu töitä tekemään. Niin kyllä minun vituuttaa semmoista, jotka ei, ne ei niin kuin jaksa, ei itse niin kuin yhtä tikkua laittaa ristiin saatana niihin paikkojen eteen. Hohoja! Vittu! Olisi paljon tuostakin sanottavaa, mutta ei siitä sen enempää. Kyllä! Ehkä siinä muutto lähestyy. On tuossa jonkun vuoden taastalla nyt näkyy, on tullut tavaroita pikkuhiljaa tuossa pakaluja, että tämä kalahun, että nyt on nyt läjiä. Että on sitten muutto, kun on ne valaaminen, olisi mahdollisimman hyvin pakkautuvia nämä. Ja varmaan sitä nykyistä sitten uudesta kalahunosta tullut sillä vähän siistimpi, sillä nyt on kuoppitilloa sillä, että tämähän nyt on tämmöinen varasto ollut, varastohuonehan tämä oikeasti on, niin se on ihan sisätilossa, niin vähän sillä on tullut siistimpi siitä, että kaikki vehkeet on vähän siistimpi, ei ole ihan sillä niin kuin katosta lattiasta ja sitä tavarata. Niin. Ja vähän semmoinen toimistotila, toimistotyylinen, että siellä on sitten mukava työskennellä sun muuta. Sieltä on kätevä sinne tullut, minä laitan sängyn niin sinne, koska sitten kun minä aikaisin lähden, kun nyt ihan minä lähden aikaisin aina. Jäällä on 5:30 herrejä ja näin lähden, niin siinä ei sitten muut herre, kun minä lähden sitä ihan omasta alakerrasta, omasta tilasta, sillä omaa sisäänkäynti sun muuta, niin pian sen siitä lähtemään sitten töihin aikaisin aamulla, niin siinä ei herätä niin kuin muuta perhettä, lapsia. Että semmosia. Ja. Mitäs muuta meillä on mielessä? Eikä tässä. Porskutetta eteenpäin ja näin likkästi. Ja plunssa siinä pikkusen vedäs purasta, mutta ei se oikein saanut semmoista kunnon otetta minusta. Vähän oli semmoista vähän tukkosuutta ja näin, mutta ei se yllättävän lievenä se kuitenkin oli. Vähän venä sillä olpa. On siinä vähän semmoinen voimaton olo, mutta kyllähän se karastaa, sekin karastaa, kun jonkun verran, kun joka päivä sille ulkotöissä oli 30 astetta pakkasta, satoa räntää, satoa paskaa, mitä tahansa, niin sillä ulkona kun on, niin kyllä se ruppee karastumaan se roppa. On käet ja kaikki, että kestää paremmin kylmyyttä ja sun muuta ja näin nikkästi. Kyllä minä nautin siitä, että sop niitä ulkoa, pitäähän sitä luo jokin itse, että sop niitä ulkotöitä tehdä ja näin pois. Joo. Eikkaat siinä. Lähimpänähän nyt on sitten seuraava tapahtuma tosiaan se merikarvia jokipäivä ja sinne lähdetään sitten Niilo otan sitä Lempälästä kyytiin ja käyn vaan kahtomassa, että mitä sillä tapahtuu. Sehän sitä tiedä, vaikka Niilo voittaa ja se on kirkossa kuulutettu, kun se on yhden kalasta. Sehän on tuommoinen kilpailu, missä se pittuesta, että kalan pittuus ratkaisu, niin sillä ei ole merkitystä, vaikka minä saisin 10 kalloa. Joku vopsahan, niillä vopsahan vaikka yhden kalan ja se on pitempi kuin yksikään, niin sitä minun 10 kalasta, niin sillähän se ratkaisi. Niinhän se oli yksi vuosi mennyt sillä, että Maajussi Tero oli saanut 20 kalloa, oliko se 10 saanut ja huutokauppakeisari oli saanut paria minuuttia ennen kisan loppuun, niin yhden kalan, joka on ollut pisiin, niin se voitti sillä. Siinä kyllä rippaksen tuuriakin niin tarvii tuommoisessa, että katsotaan miten käy. Sitähän ei ole ikinä sitä kilpailua voittanut kukkaan samana vuonna peräkkäin. Mutta voitanko minä sen tänä vuonna toisen kerran peräkkäin, niin se jää nähtäväksi. No, eihän sinne häviä, vaikka se nyt leikkimielinen kisa onkin, niin eihän sitä häviemmän lähdetä. Että lähdetään hakemaan sitä pisintä kalaa, totta vitus. Pimppikö täällä haessa? Ihan kun jostain tuulen mukana tulisi ikkunan kautta, niin tuhnuka haju. No, jospa se oli vain kuollut kalaa tuolla hangissa jossain. Vedätynyt kalaa, jonka haju tuli minun nokkaan. Tai ei tässä mulla oikeastaan tämän kummasta. Pientä turinointia tähän sunnuntaihin ja ajatuksia. Eipä tässä nyt oikein mitään järkevätä puhuttavaa. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin. Pottu 50V, se on moro.